kiusallinen juttu. Mä en otan kyllä lähteä täältäkin, että nää on kovia juttuja ja... Ai ai, näin se on. Yleensä WhatsAppissa 044-421-6888. Osanottaja tulee tähän. Otetaan nyt musiikkia, sen jälkeen lähdetään seikkailemaan yläksi viikonlopussa päivän epistoloihin seuraaviin. Mutta tästä se rakkaat ystävät, laitetaan homma rokkaamaan. Tai Isak Eliot, Olga ja Isak Eliot, Stadi. Kerro minne päin mennään. Uusi bitch first class,